Pitemmälle. Paat käymään. Ei pysy. Jaa, hyvin pyörii. Oma virrajakaja. Hän sanoi, että ei käy. Voin ihan heti sanoa, että ei enää käy. Otetaan takavinssi, tästä vedetään sen verran, että saa sen rastit pois siitä. Kyllä. Otetaan nyt vähän. Älä vedä kirjalle, kun vedetään taaksepäin ja ensin otetaan rasti sieltä. Pakkohan ne nyt saatana kun vielä kerran uinut, niin ottaa näkövoimat. Se on vettä. Täältä on ruovattu tuosta vuodesta.